Tervetuloa lehdistötilaisuuteen äsken päättyi Suomen Tappara ja paikalla on Tapparan päävalmentaja Jukka Rautakorpi sekä Sportin päävalmentaja Tuomet Valtonen. Valmentajilta alkuun kommentit menneestä pelistä. Rautakorpi voi aloittaa. No joo, kyllä ne niin kuin maalit varmasti kertoo aika lailla tämän pelin niin kuin suunnan. Meillä oli hyvin vaikea alku. En tiedä ihan tarkkaa syytä siihen, varmasti palataan myöhemmin joukkueen kanssa vielä siihen asiaan, mutta hyvät saatiin se eka maali, se oli meille iso maali tavallaan, että me oltiin kuitenkin jäljessä siinä kohtaa pelissä niin kuin koko ajan, ja me tehtiin eka maali eka erään siinä loppupuoliskolla, niin se antoi meille tavallaan se voima, ja sitten kaksi erää kyllä oli erittäin hyvä jääkiekko meiltä, pelattiin erittäin vahvasti kimpassa ja kohtuullisen aktiivisesti pyrittiin myös puolustamaan, ja tietynlainen puolustuspelin nopeus oli hyvää, ja myös tämmöinen ristopeli pelaaminen kohti maalia oli hyvä. Että kyllä kahteen erään on erittäin tyytyväinen joukkueen niin kuin tekemiseen. Oli tosi vahvaa kyllä, että oikeastaan viime kierroksessa on pelattu koko ajan vahvasti ja nyt onnistettu myös maalinteossa taas tänään, että siinä myös hyvä asia. Ei mitään, joukkue oli hyvin sitoutunut kyllä, että niin kuin sanoit, pelin alku ei ollut siitä kiinni. Tietysti aina pitää muistaa, että se on myös vastustajan hyvyyttä, että aina ei ole pelkästään omaa heikkoutta, että on myös vastustajan hyvyyttä näissä tilanteissa. Että kun aina käsitellään niin kuin negatiivisuuden kautta näitä asioita, koska pitää myös ymmärtää se, että Sportti oli äärettömän vahva ja nopea ja terävä tuossa pelin alussa. Ja me oltiin sitten, että sitä kautta näytettiin niin kuin huonolta. Mutta parannettiin, ja niin kuin sanoin, niin kaksi erää oli hyvä jääkiekko meiltä, nimenomaan joukkueen pelaamisen osalta erittäin hyvä. Joo, hyvin pitkällä allekirjoitan, mitä Jukka sanoi, että tultiin tosi hyvin peliin ja siihen Tapparan maaliin asti, niin pelattiin erinomaisesti, ja noin on niitä hetkiä, kun täytyy pystyä puolustamaan paremmin, ja meillä on ollut kiekko hallussa, me lähtee neljä pelaajaa hyökkää, ja sitten siinä on 2-0 periaatteessa maali edessä, että sehän on niin kuin mun käsityksen mukaan, niin E-junnuissa opetetaan, ja ennen kuin on kiekko, niin ei voi hyökätä, ja sitten sen maalin myötä niin Tappara pääsi peliin mukaan, ja heillä oli parempi lähtötilanne siihen toiseen erään. Ja sitten se yksi aloitusmaali, se oli tietenkin ikävä takaisku, ja sitten se Tappara ylivoima oli muutama pomppu. Mutta ei se mitään, matka jatkuu, ja siinä oli paljon hyvää, ja täytyy nähdä myös positiivisia asioita, vaikka tappio tulikin. Kiitos.